Jostain syystä toiset aiheet on semmoisia, että niihin laitetaan ikärajoja, kun niitä on televisiossa tai muussa viihteessä. Ja aina niiden kanssa ei ole oikein selvää, että miksi. Yksi mun tällainen suosikki on se, että viihteessä tupataan usein sensuroimaan asioita aika paljon. Esimerkiksi tämmöinen aikuiseen makuun vähän tehty sarjakuva Action Bible on semmoinen, että siitä on jätetty kaikki Raamatun tuhmat kohdat pois. Täällä on sitten jossain määrin vähemmän sensuroitua väkivaltaa. Täältä nyt pystyy aavistamaan, että täällä on ihmisillä esimerkiksi anakronistisia miekkoja ja muuta vastaavaa, ja osallistuu taisteluihin, ja sitten toiset asiat taas sitten usein jätetään kertomatta. Mun makuuni syntyi semmoisia lastenkirjojakin Raamatusta, mitä esimerkiksi Jehovan todistajat on ihan oikeasti tehnyt. Heillähän on tämmöinen teos kuin Kirjani Raamatun kertomuksista, joka on semmoinen keltakantinen ainakin mun lapsuusaikana. Meillä oli se meidän lapsuuden kodissa, mulla ei sitä valitettavasti ole enää omana. Siinä kuitenkin on joka tapauksessa kertomus Dinasta, joka menee tapaamaan Kanaanin maassa asuvia ei-juutalaisia tyttöjä. Ja vierailun johdosta Dina joutuu sitten hankaluuksiin ja hänet raiskataan. Kun Dinan veljet sitten kuulevat tästä tapauksesta, niin he menevät kaupunkiin ja tappavat kaikki kaupungin miehet. Tämä on tämmöinen tarina, että jostain syystä tätä ei kerrota ala-asteella, eikä itse asiassa edes Action Bibleissa, mikä oli hämmentävä ja sääli. Josta päästään siihen, että miksi ihmeessä Jehovan todistajat sensuroi vähemmän. Hehän normaalisti harrastaa vahvempaa sensuuria kuin suurin osa muista ideologioista. Jopa heidän kuvastonsahan on semmoista, että tulee vähän Pohjois-Korean mieleen, kun se on niin tyyliteltyä. Eikä he käyttää kuvastossaan täydellistä kitschiä. Ja kitsch taas on mallikelpoisia kuvia. Siinä on harmonia täysin kohdallaan ja siinä ei ole mitään, mikä rikkoisi tämän tällaisen tavallaan tämän sen harmonisuuden. Ja sen vuoksi propaganda on usein oikeaoppista, mutta tylsää kuvastoa. Tämä kirjani Raamatun kertomuksista sisältää tämän tarinan Diinasta sen takia. Tarinan lopussa esitetään kysymyksiä, jotka on aina tosi tärkeitä, kun mietitään Jehovan todistajuutta. Sillä heillähän on semmoinen käytäntö, että he tutustuu semmoiseen tiettyyn aineistoon. Sitten sen lopussa on kysymyksiä, joihin vastaukset löytyvät sieltä tekstistä. Ja ideana justiinsa se, että ei keksitä omin saavun sanoa, mitä mieltä ollaan, vaan nimenomaan luetaan vastaukset, tai vielä parempaa, etsitään vastaukset ja lausutaan ne ääneen omin sanoin. Tätä arvostetaan Jehovan todistajien piirissä tosi vahvasti. Tiedän tästä kautta, että mähän olen itse aika pitkälle käynyt sen niiden prosessin läpi ja kuulun niihin ihmisiin, että he ei ole mun kanssa tekemisissä, mikä on saavutus, koska mä en ole koskaan ollut heidän seurakuntansa jäsen. Kun kirjani Raamatun kertomuksista kysyy kysymyksiä lapsilta. Kysymys on, mistä kaikki perheen vaikeudet alkoivat? Miksi Diina oli osittain syyllinen siihen, että hän menetti neitsyytensä? Miten nuoret voivat nykyään osoittaa, että he suhtautuvat vakavasti Diinan varoittavaan esimerkkiin? Toisin sanoen, tämä kirja kertoo tämmöisen raiskauskertomuksen pienille lapsille. Siis tämä kirjani Raamatun kertomuksista on se teos, minkä Jehovan todistajat suuntaa perheen pienimmille. Ja syynä on se, että Diina ystävistyy niin sanottujen maallistuneiden ja maallisten ihmisten kanssa. Kun nykyajan moraalisessa järjestelmässä usein mietitään kaikkea muuta, paitsi tätä uhrin osuutta, niin tässä se on se ainut merkittävä konteksti. Ja jos muut ihmettelee sitä, että onko oikein tappaa koko kylällinen ihmisiä, tai josta kaikki ei ollut osallistunut raiskaukseen tai muuta vastaavaa, niin tässä tosiaan keskitytään siihen, että miksi joku on lähtenyt seurustelemaan maallisten ihmisten kanssa. Mutta mun mielestä tässä on jotain paitsi häiritsevää ja paitsi semmoista, että mä oon kateellinen, koska mä haluaisin oikeasti, siis vakavalla naamalla, voida tehdä jotain tällaista. Pistetään väkivaltainen raiskauskertomus pikkulasten kirjaan ja hihihi. Mutta Jehovan todistajat kykenee ja ne tekee se ihan vakavalla naamalla ja kaikkea. Ihailtava.
Niin, joka tapauksessa tässä keskitytään semmoiseen asiaan, mikä usein nykyään unohdetaan. Ja se on konteksti. Kun Diina menee kaupungille, hän tavallaan altistuu jonkinlaiselle riskille. Ja tässä sitten vaan ongelmana onkin se, että Jehovan todistajat hyppää tästä kontekstista syyllisyyteen. Eli jos tämmöinen on todennäköisempää, niin sitten tämä uhri on jotenkin itse syyllinen. Mä itse näen, että tämmöisissä tilanteissa on aina se vaikeus, että mihin se raja vetää siinä moralismissa, kun on esimerkiksi helppoa. Mäkin olen kavereiden kanssa ihan mielelläni jaan erilaisia tipsejä, että mitä vaikka vältetään, että sun taskuja ei varasteta, niin missä vaiheessa se menee silleen, että jos sä käyttäydyt huonosti tai pidät lompakkoa väärässä taskussa, niin sä ansaitset, että sulta varastetaan. Siinähän on sellainen ero, mikä on tässä taskuvarkaustilanteessa kaikille tuttu, mutta tämä täsmälleen sama on tietysti siinä, että pitääkö sinne pusikoihin lähteä sitten minihalmeissa hyppelehtimään tai pitääkö sinne maallisten keskuuteen lähteä. Mielenkiintoista mietintää tämä tietysti antaa, koska ihan yhtä hyvinhän tämä Diina olisi voinut mennä vaikka ovelta ovelle kolkuttelemaan, että kääntykää Jehovan todistajaksi ja se olisi tätä kautta sitten altistunut näille maallistuneille ihmisille, mutta ymmärrettävästi tämä Jehovan todistajien kirjallisuus ei pohdi tämmöisiä skenaarioita. Mutta tämä konteksti on tärkeä. Kun mietitään oikeasti meidän yhteiskunnan isoimpia ongelmia, jotka on siis osittain sitä, että tartutaan tähän niin sanottuun väkivaltaan. Sehän on vähän semmoinen, että meillä on vähän ongelmallinen suhde tämän väkivallan kanssa. Ei pelkästään sen takia, että me voidaan laittaa Action Bibleen väkivaltaiset kohtaukset, mutta jättää sieltä kaikki seksikohtaukset pois. Mä halusin, että ne tekisi just päinvastoin, ja se olisi mun mielestä eettisesti korkeatasoisempaa. Mutta meillä on muutenkin ongelmallinen suhtautuminen väkivaltaan. Ja tämä näkyy siinä, että kun me mietitään, mitä väkivallasta sanotaan, niin sehän on usein sillä tavalla, että mies harrastaa väkivaltaa. Ja leikitään nyt, että tämä on ihan järkevä näkökulma. Ja kun mies kohdistaa väkivaltaa naiseen, niin tässä vaiheessa sanotaan, että ei ole mitään rationaalista syytä lyödä naista. Silloin kun mies lyö miestä, viesti on samansävyinen, mutta hieman erilainen. Väkivalta ei ratkaise mitään. Tässä on tällaisia pieniä sanavalintaeroja, jotka tuppaa toistumaan ne vähän vihjaa sillä lailla, että sulla ei ole mitään syytä lyödä naisia, mutta miesten lyömiseen sulla on jonkinnäköinen syy, mutta sä ratkaiset oikeasti olemassa olevaa ongelmaa keinolla, mikä ei toimi. Mutta näinhän ei oikeasti ole. Siis jos me nyt mietitään oikeasti ihmisten väkivaltaa, niin eihän meidän elämässä ole mitään muuta kuin syitä käyttää väkivaltaa. Siis ihmisellähän on valtava määrä syitä käyttää väkivaltaa. Ongelma on siinä, että oikeutuksia tai moraalisesti perusteltua perustaa tämän väkivallan käyttämiseen ei ole läheskään yhtä paljon. Toisin sanoen, perheväkivallan yleisin ongelma ei ole se, että sillä miehellä ei ole mitään syytä harrastaa väkivaltaa. Päinvastoin syynä on usein se, että nainen on vaikka jättänyt jonkun esineen kosteena jonnekin kuivamaan ja sitten se ruostuu ja sitten sitä pitää lyödä sen takia tai sitten muuta vastaavaa. Eli siis miehet enemmänkin saa typeristä syistä impulsseja harrastaa väkivaltaa ja sitten he ei pidättele näitä heidän impulsseja, koska he ajattelee, että heillä on jokin syy olla vihainen. Ja tämä on mielestäni se tärkeä juttu. Mä en halua tässä sanoa, että väkivalta on hyväksyttävä. Se lähestulkoon koskaan on perusteltu. Mutta kun meille opetetaan, että sulla ei ole mitään syytä lyödä naista, niin sulla tavallaan hukkuu se koko konteksti, minkä takia perheväkivaltaa tapahtuu. Perheväkivaltaa tapahtuu hyvin suurelta osin sen takia, että ihmisellä on mitättömiä syitä, jonka vuoksi he motivoituvat. Ja sitten he ajattelevat, että heillä on nimenomaan syy käyttää väkivaltaa, ja he sitten mieti sitä, että heillä ei ole moraalista oikeutusta tehdä sitä. Ja samoin, kun me mietitään meidän arkielämää, niin kyllähän siellä monesti on semmoisia tilanteita, että väkivalta on ratkaisu. Väkivaltahan ratkaisee monia ongelmia, ja väkivalta toimii. Sen takia sitä käytetään. Sen sijaan siis väkivallassa on kaksi ongelmaa, mitkä on ensinnäkin se, että moraalinen oikeutus puuttuu, ja toinen on pitkäaikaiset seuraukset, jotka tulee vaikka lainvalvonnan kautta. Väkivalta itsessään ratkaisee todella, todella paljon asioita, ja sen takia suuri osa väkivallaa vastustavasta puheesta
puhuu asian ohi sellaisella tavalla, että me ei saada ratkaistua sitä väkivaltaa. Meidän täytyy ymmärtää sitä kontekstia, että me voidaan hallita sitä. Ja tässä on se ongelma tietysti, että helposti mennään siitä, että jos väkivaltaan onkin perusteltuja tai ymmärrettäviä syitä, niin se johtaisi jotenkin siihen, että me hyväksyttäisiin väkivalta. Tai jopa sillä lailla, että jos jokin asia johtaa siihen, että sinua todennäköisesti lyödään, niin sitten sun pitäisi jotenkin moraalisesti ymmärtää, että jos sinä vaikka nalkutat ja ärsytät sitä sinun miestä, niin sittenhän sinä ansaitset sen, että sinua lyödään turpaan. Tähän on ihan eri asia. Se on sillä, että jos sä nalkutat sille sun miehelle, niin siinä on semmoinen korrelaatio, sua lyödään todennäköisemmin kuin muulloin ei. Muuttaako tämä sun lyömisen moraalisesti perustelluksi ratkaisuksi? Ei. Ja siitä huolimatta väkivalta lopettaa vittuilu. Tämä on se, mikä pitää ymmärtää. Väkivallassa ongelma on se, että se toimii liiankin hyvin. Siihen on liiankin paljon syitä, mutta voi herättää humalassa keskellä yötä ja mä annan 15 syytä lyödä ihmistä turpaan. Ja yksi on niistä, että älä jumalauta häiritse mun kännitilaa. Meidän elämä on täynnä erilaisia konteksteja, missä meidän oma toiminta todennäköistää sen, että meille käy erilaisia asioita. Ja usein ongelmana on justiinsa se, että vaihtoehtona on joko se, että hylätään koko konteksti ja ajatellaan, että ei ole ymmärrettävää missään olosuhteessa, että nainen joutuu raiskatuksi. Ja sitten se vaihtoehdoksi tarjotaan sitä Jehovan todistajalaista moralismia, missä Dina on yhtäkkiä syyllinen koko tähän keisiin. Suunnilleen koko kaupungin kaikkien miesten surmaaminen on Dinahin syytä sen takia, että hänen toimintansa käynnisti tapahtumaketjun ja siksi Dinah on syyllinen, vaikka oikeasti kaikki mitä se teki oli se, että se meni tapaamaan kavereita kaupungille. Meidän pitäisikin sen takia enemmän tiedostaa sitä, että miksi ja missä tilanteissa väkivaltaa tapahtuu ja miettiä enemmän näitä väkivallan konteksteja ja kenties hylätä se koko semmoinen moralisointiajatus ainakin uhrin syyllistämisen tasolla. Eli me saataisiin varmasti parempia tuloksia sillä, että me esimerkiksi lähestyttäisiin perheväkivaltaa tai ulkona tapahtuvaa väkivaltaa nimenomaan sitä kautta, että meidän olisi hillittävä meidän impulsseja ja nimenomaan ymmärretään, että miksi väkivaltaa tapahtuu ja tartutaan sit siihen liittyviin tämmöisiin avainkohtiin, että sitä toimintaa saadaan estettyä. Mutta taas nykyään se on enemmänkin sitä, että ihmisille ikään kuin tiedotetaan, että oikeasti sulla ei ole mitään syytä lyödä ketään, vaikka siis oikeastihan sulla se impulssin tullessa sulla nimenomaan niitä syitä tuntuu olevan enemmän kuin tarpeeksi. Tämä impulssin olemassaolon ja sen toiminnan oikeutuksen väli tuntuu tosi pieneltä siinä vaiheessa, kun se tilanne on päällä. Ja sen takia meidän pitäisikin enemmän miettiä sitä, että miten me hallitaan ne tilanteet. Mä annan tästä nyt hyvän malliesimerkin. Mullahan kysyttiin, että onko sinulla vihanhallintaongelma. Mä sanoin, ei, mulla on vihaongelma. Mä hallitsen mun vihaani täydellisesti. Ja jos mä en hallitsisi mun vihaani aika hyvin, niin mä olisin linnassa. Ihan suoraan sanoen. Mulla on ollut viimeksi 2 viikkoa sitten suunnilleen semmoinen tilanne, että minulla on hyvin, hyvin voimakas impulssi hakata ihminen. Ja tää olin eräässä tällaisessa Hesburgerissa, jossa on sellainen systeemi, että sinne ensin jonotetaan. Sä jonotat ensin, että sä pääset tiskille. Sitten sä tilaat ja maksat. Ja sen jälkeen sulle annetaan sinne läpyskä ja sen jälkeen sä menet sinne pöytään sen limsan kanssa odottamaan. Ja sitten sinulla se piipitin soi, ja sitten sä menet ja haet sen sun hampurilaisen. Ja sitten tämä keisi siellä pyöri ihan hyvin, ja siihen sitten tuli semmoinen humalainen mies, jolla oli vähän sinne aggressiivinen taipumus, ja hän meni sitten suoraan siihen tiskille, ei jonon kautta, vaan suoraan tiskille, ja sanoi, että antakaa hänelle bla bla bla. Sitten hänelle sanottiin, että teitä palvellaan sitten, kun tulette jonottaneet, että jonon pää on tuolla, johon hän sanoi, että hänellä on nälkä, mikä oli sitten tietysti asiakaspalvelijan puolella oivallinen selitys tähän oli se, että hän sanoi, että kaikilla muillakin on nälkä, sen takia näitä hän jonottaa, jonon pää on tuolla. Ja nämä vähän selitti tuon tyyppisiä juttuja siinä vähän enemmänkin, en mä niitä niin tarkasti kuunnellut, vaan nyt silleen, että on tietoinen, että tämmöisiä on tapahtumassa. Menin siihen tiskille sitten ja kun se minun läppyni piipitti ja kävin hakemassa sen minun hampurilaisen, jossa tämän humalikon kommentti oli, että annattehan te tuollekin. Että onko tuo olevinaan parempi ihminen kuin hän. Ja sitten se tönäisi minua ilmeisen
intentionaalisesti. Ja mulla oli tässä sellainen hetki, että mä oon jonottanut 2 kertaa ja sä et suostu jonottamaan edes 1 kertaa. Ja vastaus sun kysymykseen on muuten totta helvetissä. Mä oon korkeampi arvoinen ihminen kuin sinä. Et mä en ole sentään tällainen aggressiivinen ääliö ja mun älykkyysossa määrin niin riittää yksinkertaisesti jonotuskäytänteiden rakenteen hahmottamiseen. Et mulla oli siinä vaiheessa semmoinen sisäinen kiukku päällä, että sillä ihmisellä ei ollut elossa olemisen oikeutuksia minkäänlaisia. Ja tämä on se impulssi. Tämä on se syy. Ja miten tämä keissi loppui, mä menin syömään. Ja mä söin sen loppuun. Ulkoisesti ei tapahtunut yhtään mitään, koska mä hallitsin mun hartioita, mä laskin hartiat alas ja avasin mun sormet, koska siinä vaiheessa, kun mä väkisin rentoutan nimenomaan kädet ja sormet, niin mun keho pakottautuu vähän rauhoittumaan siitä. Sitten samoin, kun sitä keskittyy tekemään tätä, niin sun on pakko ajatella sitä todella paljon, että sä pystyt tekemään sen, jonka jälkeen sun päässä pyörii muutakin kuin se, että mihin sä voit sitä lyödä. Ja samalla sitten tietysti sä keskityt siihen, että miten sä hengität, koska se, että sä pakotat itsesi hengittämään hitaasti, pakottaa sun kehon rauhoittumaan. Tämmöisiä juttuja on ne, mihin pitää miettiä. Ei se, että sulle kerrotaan, että väkivalta on väärin. Hei, come on, tyypit, mä sain sen memon.